lähtö valmiina. Edellisen kerran pisti hiiltiipiltä tavalliselle reilelle, mutta pari alkaa löytyy. Se on oikein. Jengi Roupen suunnittaa uusia J-linea jollekin jämättänyt. Yes. 25 sekuntia aikaa. Takas sinne hyllylle, niin halutaan nähdä toinen edestä asti. Tässä on niinku aika kovaa valuuttaa. Pystytään mitä vaan pippiin tonne reineelle, niin hukkuu. Varsinkin board slide, vaan somessa on vähän vaikeampi kuin rinki. Kättä yhteen. Yes! Hukkuu. Iso kättä Olli Tuomeen!